No niin, se olis Joonaksen vlogit täällä taas. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja mä olen matkalla mummo ja vaarin mökille yöks taas. Tällä kertaa otin läppärin se äppäleikkarin mukaan. Jos tänään ehtis pelaamaan. Juu. Sitä ei koskaan voi tietää. Jep. Mä hankala, kun nää painaa. Tai siis ei nää niin hirvees paljon paina, mutta kassin nauhat sattuttaa minua. Huijui. Kyllä. Tänne tulee ehkä lauluvideon. 11 tilaajan spessu. 1/2 kertaa. Tai siis, kun mä jo oon niin uetitoina. Vitsi! Niin näin klippejä. Tai tallentaa videon muotoa. Niin. Tulee 1/2 erikseen. Kyllä. Onneksi on vielä menillä. Nyt olta. Syy, miksi mä kannan varmaan hyvin sua. Sika. Niin. On se, että minä meitsi lupasin, tai en ole mitään luvannut, niin menen mökille, mummo vaari mökille, yöksi taas. Kärsin kun netti ei toimi kunnolla siellä. Kattokaa, mulla on tosa yksi hyttisen purema. Sitten täällä on noinen ja sit. Eikä mulla torjo ikkunu, ei. Tänään mä yritän sillä kuvata, et ne muita ei näkyis, kun mä menen uimaan. Ehkä menen uimaan, ehkä en. Jaha, tuupi juonu, se on taas vata nuuri video. Arnut issas Miklu. Ja tervetuloa taas tuupi juorujen pariin. Mutta sen pitemmittä puheitta, let's aloitetaan. Arttu dissas Miklu. Arttu Lindeman jutteli somessa, että hän oli kuvaamassa Jaakko Parkkalin kanssa uutta videota heidän Sauna Q&A-sarjaan. He ovat tehneet 2 suosittua jaksoa ja 3. oli työn alla. Arttu pyyteli seuraajiltaan hyviä kysymyksiä, joihin he Jaakon kanssa voisivat saunan lauteilla vastata. Just. Loppumatkan musiikki.
Joo. En suosin emä samoin näitä kassihommaa. Joo. En kyllä suosin nele. Ne samoin. Niin äsken tehdään 10 nila jos pessuu. Menen uimaan. Kun mulla on taas 10 nilaa. Joo. Kyllä. Kuusi minuuttia jo. Mä en ole paremmin vielä haittaa. Oho. Ja muista hyppyne pois. Joo. Mitäs juutaskan pari fotia puhelimella, mut täällä ei ole hyvä netti. Niin ei voi. Katsotaan huome. Jos lähetään, niin siellä voi julkaista. Nyt ne juttu. Voi juutaa pia. Joo. Onneksi me ollaan pelillä. Ai. Ne tuli vastaan. Joo, ehkä mä lopetan. Tykkätkää, ilatkaa, kommentoikaa. Moi.